Tänään soitamme kaikille näille sprunkeille. Ja teemme sen tasan kello 3 yöllä. Tänään tulee olemaan tosi hauskaa. Kokeita ja tehtäviä Sprunkilta. Autamme heitä ja mikä tärkeintä, arvioimme jokaisen Sprunkin. Ja tätä varten meillä on erityisiä tarroja. Ilo, pilleri, kiltti ja ilkeä. Lopuksi selvitämme, kuka heistä on hauskin ja kuka ilkein ja pahin. Mutta voimme soittaa heille, kun saatte tarvittavan määrän tykkäyksiä. Katsokaa vain, kuka meillä täällä on. Simon 1 tykkäyksestä. Vau! Kuulitteko, miten hauska ääni hänellä on? Toinen puhelin Oren 1000 tykkäyksestä. Mikä mahtava biitti, joo! Redi 5000 tykkäyksellä. Kuinka vihainen hän onkaan? Täytyy piristää häntä. Vinkki 10 000 tykkäyksestä. Miksi hän itkee? Meidän täytyy kiireesti kerätä tykkäyksiä ja selvittää, mitä tapahtui. Ja lopuksi salainen Sprunki. Tiedämme vain, että hän on erittäin vihainen ja erittäin vaarallinen, mutta minusta tuntuu, että emme voi soittaa hänelle, koska tarvitsemme peräti 20 000 tykkäystä. Olen varma, että pojat selviävät tästä. Kyllä, kaverit, laittakaa tykkäys heti nyt, ja kun saatte 20 000, laatikko avautuu. Ja sitten saamme tietää, kuka tämä salaperäinen Sprunki on. Vau, se toimi. Joku antoi tykkäyksen ja ensimmäinen puhelin on auki. Mennään soittamaan. Onnistuu! Kaverit, laittakaa nopeasti tykkäyksiä, niin voimme soittaa kaikille sprunkeille ja jopa salaiselle. No niin, avataan ensimmäinen laatikko. Tämä on Simon. Se on auki. Hei kaverit, en malta odottaa soittamista Simonille. Mielenkiintoista millainen hän on. Tehdään se. Vau! Nämä ovat antennit kuten Simonilla. Toivottavasti Simon on kunnossa ja nämä ovat vain varavarret. Olen varma, että hänellä on kaikki hyvin, ellei joku ole varastanut niitä häneltä. Haluan laittaa ne päälle. Ei tarvitse. Tuntuu, että jotain tapahtuu. Mitä minulle tapahtuu? Olenko muuttunut Simoniksi? Auta minua nopeasti, Andrei. Ajattelin jo, että jään ikuisesti sprunkiksi. Kiitos, Andrei. Kaverit, näittekö sen? Parempi poistaa nämä antennit eikä koskaan koskea niihin enää. Oi, muistilappu. Tässä lukee, älkää soittako salaiselle Sprunkille. Ehkä hän on todella vaarallinen, mutta se tekee siitä vieläkin mielenkiintoisempaa. Oi, katsokaa, tällä puolella on piirretty kysymysmerkkejä ja salaisessa Sprunkissa on myös kysymysmerkki. Ehkä hän kirjoitti meille viestin, jotta emme soittaisi hänelle. Hän yrittää piiloutua meiltä. Mutta soitamme hänelle joka tapauksessa, kun saatte 20 000 tykkäystä. Ja nyt soitetaan nopeasti Simonille. Hei kaverit! Hei, Simon! Minulla on mielenkiintoinen musiikkipeli, mutta kukaan ei halua pelata kanssani. Tule meille! Kyllä, pelaamme mielellämme kanssasi. Ihan totta. Sitten mä olen jo tulossa luoksenne. Onpa mielenkiintoista, millainen peli hänellä onkaan. Kaverit, olen jo tullut. Tulkaa nopeasti perässäni. Minulla on kaikki valmiina. Mene! Me, Sprunki, rakastamme musiikkia ja rytmiä. Ja meille on erittäin tärkeää, että jokainen osaa kuulla ja tunnistaa äänen. Nyt tarkistamme, kenellä teistä on paras kuulo. Ensimmäinen vaihe on rumpu. Minä koputan rytmin ja teidän täytyy toistaa se. Ja kuka on paras, saa tämän pokaalin. Mahtavaa! Miten kaunis pokaali! Mulla on täydellinen kuulo, mikä tarkoittaa, että selviän tehtävästä varmasti. Se jää nähtäväksi. Mennään! Teidän täytyy päättää, kuka on ensimmäinen. No niin, mennään. 1, 2, 3. Minä olen ensimmäinen. Yritä toistaa tämä. Tämähän on ihan helppoa. Anna mennä. Onnistui? Hyvin tehty. Onnistuit. Nyt on sinun vuorosi. Hyvin tehty, pojat. Te onnistuitte, mutta nyt on toinen vaihe ja se on paljon vaikeampi. Nyt teidän täytyy toistaa melodia ja naputtaa se laseihin oikeassa järjestyksessä. Se on helpompaa kuin helppoa. Yritä toistaa tämä.
Voi ei! Tää on paljon vaikeampaa kuin mä luulin. Tässä on paljon laseja ja rytmi on jotenkin outo. Annas kun yritän. Voi ei kaverit, unohdin minkä lasin valita. Auttakaa minua, te tiedätte kaiken. Jos pitää lyödä tätä lasia, laittakaa tykkäys. Ja jos tätä lasia, tilatkaa kanava ja minä katson heti. Hyvin moni kaveri antoi tykkäyksen. Eli tää lasi. Väärin. Kaverit, ette kai te huijanneet minua? Kaverit, miten näin voi olla? Tehän itse annoitte niin paljon tykkäyksiä. Andrei, sinun piti odottaa vähän. Katso, täällä on enemmän tilauksia kuin tykkäyksiä. Tarkoittaa siis, että oikea lasi ei ole tämä, vaan tuo. Ja sitten tarkoittaa... Oikein, mutta emme laske sitä, koska se ei onnistunut ensimmäisellä yrityksellä. Pidä, nyt on sinun vuorosi. Pärjään ilman vihjeitäkin. Yritä toistaa tämä. Jos kuulin oikein, niin... Mahtavaa! Nyt kolmas. Viimeinen vaihe. No voi, sinä voitit. Älä huoli, Andrei. Seuraavassa vaiheessa onnistut. Ja jos en onnistu, sinä voitat ja saat pokaalin. No niin, Andrei, katso kommentteja. Anna mennä. Andrei, me uskomme sinuun. Andrei, sinä onnistut. Andrei, olet mahtava. Kaverit, on niin mukavaa lukea tätä. Tiedättekö, mä olen jo rauhoittunut. Kaikki on hyvin, olen valmis jatkamaan. Aloitetaan. Erinomaista! Jatketaan! Kolmas vaihe piano. Teidän täytyy toistaa melodia jaloilla tällä pianolla. Andrei, käänny ympäri! Tämä on jotenkin vaikeeta, mutta yritän. Onnistui! Tein sen! Hyvin tehty, onnistuit erinomaisesti. Sinulla on 2 vaihetta 3. Katsotaan, miten Evgen pärjää. Käänny ympäri. Odota, Evgen, älä kurki! Se ei ole reilua! Yritä toista. Ihan helposti. Väärin. Evgen, mitä sinä teet? Mitä? Ystävyys voitti. Sulla on 2 vaihetta ja mulla on 2 vaihetta. Kiitos, ystävä. Kaikki oikein, mutta minulla on vain 1 pokaali. Kenelle minun pitäisi antaa sen? Mielestäni meidän pitäisi antaa se pojille, koska he tukivat meitä ja auttoivat voittamaan. Samaa mieltä. Ilman teitä emme olisi soittaneet Simonille emmekä viettäneet niin hauskaa aikaa. Erinomaista. Sitten annan tämän pokaalin teille, mutta se on teidän katsojillenne. Kyllä. Sitten teemme hyllyn, johon laitamme palkinnot tilaajillemme. Ei kiitos pelistä, kaverit. Hei, hei! Simon juoksi pois, mutta oli hauskaa. Noniin, nyt arvioidaan Simonia. Minusta hänen tehtävänsä olivat todella hauskoja ja annan hänelle siitä iloisen hymiön. Pidin siitä myös, ja hän jätti pokaalin seuraajillemme. Laitan hänelle iloisen hymiön. Kuulitteko sen? Joku pelottava nauru! Mistäköhän se tulee? En tiedä, mutta se ei selvästikään ole hyvä merkki. Lähdetään täältä nopeasti. Anna mennä. Vau! Kaverit ovat jo saaneet 1000 tykkäystä ja Orenin puhelin on auki. Ei voi olla totta! Kaverit, älkää pysähtykö! Antakaa mahdollisimman paljon tykkäyksiä ja kun saatte 5000, voimme soittaa Reddille, mutta soitetaan nyt Orenille! Soitetaan Orenille!
Oi, miksi täällä on paristo? Puhelin ei toimi paristoilla. Oletko nähnyt, mikä se on? Se on kysymysmerkki. Täsmälleen samanlainen kysymys kuin salaisessa sprunkissa. Ehkä se on jokin viesti. Soitetaan kiireesti Orenille. Ehkä hän on vaarassa. Hei, Oren, miksi olet niin surullinen? Hei kaverit, minulla on ongelmia. Joku varasti kaikki paristot kuulokkeistani enkä voi nyt luoda hyvää biittiä. Odota, puhutko näistä paristoista? Kyllä ne ovat ne. Tulen heti luoksenne. Kaverit, kuka olisi voinut varastaa paristot Orenilta? Entä jos hän teki sen? Mehän tiedämme, että hän on vaarallinen ja ilkeä. Kuulostaa todella loogiselta. No, ei mitään. Kaverit saavat 20 000 tykkäystä ja me saamme häneltä kaiken selville. Kaverit, löysitte 1 pariston. Jäljellä on vielä 9. Vielä 9! Eli tarvitset 10 paristoa. Kyllä, tarvitsen 10 paristoa. Kuulokkeeni ovat isot ja vaativat paljon energiaa. Autatteko minua löytämään ne? Tietysti autamme. Sitten seuraa minua. Kaverit, näyttää siltä, että varas piilotti kaikki paristot teidän studioonne. Kaverit, auttakaa minua löytämään ne ja tuokaa ne minulle. Tehdään niin. Mutta minne hän olisi voinut ne piilottaa? Jotta löytäisimme paristot, meidän täytyy ajatella kuin paristot. Ei, mieleen tulee jotain hölynpölyä. No niin, etsitään. Hei, katsokaa mikä tämä on. Paristo, otetaan se. Oi, katsokaa. Niin minäkin löysin pariston. Niin, minusta tuntuu, että jossain täällä pitäisi olla vielä 1 paristo. Missä? Tässä se on! Hurraa! Oi, kattokaa vielä 1. En huomannut sitä heti. Minusta tuntuu, että se on jossain lähellä. Tunnen sen. Ehkä tämän pullon sisällä. Ei, tyhjää. Ehkä se on täällä. Kyllä. Hei, me löysimme vielä 1 pariston. Oi, katso vielä 1. Kaverit, lasketaanpa. Kuinka monta paristoa meillä on? Mulla on 1, 2, 3, 4 ja 1, joka oli laatikossa yhteensä 5 paristoa. Ja minulla on 1, 2, 3, 4. 4 paristoa. Saadaan 5 plus 4, 9. Meiltä puuttuu 1 paristo. Mistä sen voisi löytää? Voi ei, emme onnistu. Pyydetään apua seuraajiltamme. Kirjoittakaa heti kommentteihin, missä 10. paristo on. Ehkä te näette sen ja minä luen kommenttejanne. Niin. Hyvin moni kirjoittaa, että 10. paristo on lahjan päällä. Totta! 10. paristo! Kaverit, me teemme sen! Oren, löysimme kaikki paristosi. Hurraa! Ne ovat kaikki tyhjentyneet. Mitä tehdä? Kuinka ladata ne? Ne latautuvat kovalla äänellä. Ne täytyy laittaa erityiseen laitteeseen ja huutaa kovaa. Valmista! Nyt täytyy huutaa! Meitä on hyvin vähän. Täytyy huutaa vielä kovempaa, jotta se toimii. Tiedän, kaverit, huudetaan yhdessä, niin sitten varmasti onnistumme. Loistava idea! Valmiina! Lasketaan 1, 2, 3. 1, 2, 3. Onnistui, kaverit, kiitos paljon! Nyt asennan nämä paristot kuulokkeisiin ja voin taas tehdä siistin biitin. Onnistuttiin! Oren keinuu nyt samalla tavalla kuin ennen. Kiitos paljon, kaverit, pelastitte minut, mutta minun täytyy juosta. Hei! Hei, tämä oli outoa. No, mennään antamaan arvio. En ymmärtänyt mitään. Oren tuli, pyysi apua. Me autoimme häntä ja hän vain lähti. Hän ei edes pelannut kanssamme, joten annan hänelle vain ystävällisen hymiön. Samaa mieltä, mutta esimerkiksi Simon sekä pelasi kanssamme että jätti pokaalin, kun taas Oren vain lähti, joten annan hänellekin ystävällisen hymiön. Missä on salaisen sprunkin kuva?
En tiedä, en koskenut siihen. Tässä se on! Miksi kiinnitit sen selkääsi? En tehnyt mitään. Ja miten olisin itse liimannut sen selkäni? Sinä teit sen. Se en ollut minä. Milloin olisin ehtinyt tehdä sen? Jostain pois täältä! Se oli pelottava. Musta tuntuu, että salainen sprunki ei ole ihan tavallinen. Hän on vahva ja vaarallinen. Olen samaa mieltä kanssasi. Täytyy olla varovaisempi. Muuten katsokaa, Redi on melkein auki. 10 tykkäystä jäljellä ja voimme soittaa hänelle. Painetaan päälle, kaverit. Pinkyyn on jäljellä 5000 tykkäystä. Puolet on jo saavutettu ja salainen sprunki vaatii vielä 15 000 tykkäystä. Painakaa kaverit, laittakaa tykkäys. Jos ette pysty keräämään näitä tykkäyksiä, emme voi soittaa salaiselle sprunkille. Oi! Joku on jo tykännyt. Jäljellä on vain vähän. Ja avaamme tämän laatikon. Hurraa! Te onnistuitte! Katsokaa, Pinkilläkin on muuttuneet tykkäykset. Nyt hänen täytyy saada 4990 tykkäystä ja myös salaisella sprunkilla on muuttuneet tykkäykset. Hänen täytyy nyt saada 14 990 tykkäystä. Olen varma, että kaverit selviävät tästä tehtävästä. No niin, soitetaanpa Reddille. Voi, sehän on pierutyyny. Näyttää siltä, että Reddi tykkää jekuttaa muita sprunkkeja. Olisi mielenkiintoista, mitä tapahtuu, jos painaa sitä. Vau, kaverit! Redi soittaa meille itse. Vastataan hänelle nopeasti. Jäitte kiinni minun pilaani. Kyllä, haisee yhä. Ei hätää, voitte pestä sen pois myöhemmin. Mulla on teille mahtava haaste. Haluatteko osallistua? Kyllä, me olemme täysin mukana. Tulkaa sitten studiolle. Minulla on kaikki valmiina. Mennään. Tässä me tapaamme, kaverit. Kyllä, pierutyyny haisee yhä. Mikä tehtävä sinulla on täällä? Nämä ovat pierutuolit. Ehkä tarkoitit musiikkituoleja, eikö niin? Ei, mä sanon kaiken oikein. Me kävelemme ympyrää ja kun musiikki loppuu, istumme ensimmäiselle vapaalle tuolille. 2 tuolilla on pierutyynyt. Se, joka istuu sille, putoaa pelistä. No, pärjäättekö? Jotkut hänen pelinsä ovat outoja, mutta luulen, että selviämme Evgenin kanssa. Aloitetaan. Tässä yksi putosi pelistä. Pieriä! Tämä on jokin ansa ja itse olet pieriä. Evgen, näytä sille pilailijalle. Uskon sinuun. Tuolit, joilla istumme, poistetaan. No niin, ratkaiseva kierros. Odota! Minusta tuntuu, että pelaat epäreilusti. Kuinka uskallat? Mutta miten todistat, että tiedä, missä pierutyyny on? Ja mitä sinä haluat? Sekoitan tuolit ja sitten kaikki on reilua. Hyvä on, mutta nopeammin. Valmista! Noniin, se oli todella nopeaa. Musiikkia! Siinäpä pieriä! Yritin huijata teitä, entä te? Tämä ei tiedä hyvää. Meidän täytyy lähteä täältä nopeasti. Entä mitä valojen kanssa on? Ehkä pitäisi vain kutsua sähkömies. En usko, Reddi ei pelästyisi niin. Tässä on jotain muuta. Voi, kaikki on korjattu. Erinomaista. Sanoinhan, se oli vain sähkökatkos. Mennään arvioimaan Reddia. Redi on tietysti hauska, mutta hänen pelinsä ovat todella outoja. Sitä paitsi me haisemme nyt. Siksi annan hänelle vihaisen hymiön. Samaa mieltä. Reddi on jotenkin vihainen ja yritti vielä huijata meitä. Annan hänelle vihaisen hymiön. Hyvä on, mennään katsomaan. Ehkä Pinkin puhelin on jo avattu. Vau, kaverit, katsokaa, Pinkin laatikko on auki. Muuten, muistatko hän itki alussa? Kyllä, aivan. Soitetaan nopeasti ja selvitetään, mitä oikein tapahtui. Kaverit!
Kaverit, mikä tämä on? Oikea blasteri, mutta miksi Pinkillä on se? Katsokaa taas tuo kysymysmerkki, täsmälleen samanlainen kuin salaisessa Sprunkissa. Minusta tuntuu, että tämä liittyy jotenkin toisiinsa. Salainen sprunki on erittäin vaarallinen. Hän on jättänyt jälkensä kaikkialle. Kaverit, mielenkiintoista, mutta miksi hän tarvitsee sitä? Mitä se oikein tekee? Voi ei, mitä meidän pitäisi tehdä? Meidän täytyy heti soittaa Pinkille selvittääksemme, miten palauttaa ääni Evgenille. Pinki, hei, tarvitsen kipeästi apuasi. En ymmärrä mitään. Sano, ole hyvä ääneen. Kaverit, Pinkiltäkin vietiin ääni todennäköisesti tämän blasterin avulla. Pinki, onko se niin? Älä pelkää, tule meidän studiolle, palautamme teille äänet. Kaverit, minusta tuntuu, että jos säätää blasteria, se saattaa palauttaa heille äänet. Kaverit, ei ole aika panikoida. Minulla on idea, mutta tarvitsen apuanne. Ruumimeissille. Sakset! Niin, tehkäämme se nopeammin. Ettekö halua palauttaa ääntä? Teippi. No niin, kaverit, kaikki on valmista. Kenellä kokeillaan? Jevgeni, sinä. Taitaa olla jotain vialla. Tein jonkinlaisen ääni palasi. Kyllä, pojat, onnistu. Pinki, nyt sinä. Hurraa, hurraa, voin puhua. Kiitos paljon, kaverit. Odota, mutta kuka vei sinulta äänen? Rehellisesti, en tiedä. En ole nähnyt häntä, mutta olen varma, että hän on erittäin vaarallinen. Kaverit, koska pelastitte ääneni, haluaisin pelata liikuntapeliä. Totta kai, me olemme täysin mukana. Sitten peräsin. Kaverit, teidän täytyy toistaa liikkeet, jotka näytetään ruudulla. Mitä enemmän oikeita liikkeitä, sitä enemmän pisteitä saatte. Minä pidän tästä jo! Aloitetaan pian! Oletko Kyllä, valmis? Aloitetaan! 3, 2, 1. Mennään! Kuin kalastuksessa, ikään kuin. 1, 1. Käännytään. En ymmärrä jotain, tämä on jotenkin monimutkaista. Nouskaa ylös, toistakaa sama liike. Näin saamme vielä enemmän pisteitä, tulkaa! Auttakaa! Ihan kun soittaisin rumpuja. 1, 1. Otta! Tilaa painike, painetaan kaikki yhdessä, mennään! 1. Ja tykkäys myös sinne, 1. Kävelemme. Tuo on leijona. Paetaan leijonaa nopeammin. Kaverit, olette todella mahtavia. Kaverit, ja te suoriuduitte erinomaisesti. Tällaisesta hyvästä tuloksesta en voi jättää teitä ilman palkintoa, joten annan teille tällaisen pokaalin, koska olette tähtiä. Kiitos paljon, kaverit! Ilman teitä emme olisi selvinneet. Tämä on meidän yhteinen palkintomme ja yhteinen voitto. Niin vielä yksi pokaali. Hurraa! No niin, mennään laittamaan pokaalimme hyllylle. Kaverit, tilaajien nurkka täyttyy vähitellen. Tilaa heti, jotta voit olla tiimissämme. No niin, mennään arvioimaan Pinkiä. Pinkillä oli hauskaa, erittäin mielenkiintoinen ja hyvin liikkuva peli. Lisäksi saimme kokoelmaamme uuden pokaalin, joten annan sille hymiön. Kyllä, hänen kanssaan oli hauskaa, mutta vaarallista. Oli vähällä menettää ääneni, joten mä annan hänelle kilttihymiön. Niin, kaverit, meillä on jäljellä viimeinen salainen sprunki. Mennään katsomaan. Ehkä se on avautunut. Kaverit, tämä on uskomatonta. Jäljellä on vain 10 tykkäystä. Olette keränneet melkein kaikki tykkäykset.
Sanoinhan, että he selviävät. Minusta tuntuu, että sinä kyllä, juuri sinä et ole vielä antanut tykkäystä. Tee se heti nyt, niin saamme tietää, kuka on salainen sprunki. Tee se heti nyt. Emme malta odottaa tämän laatikon avaamista. Kaverit, olette niin mahtavia! Te selvisitte tästä tehtävästä. Soitetaanpa nopeasti salaiselle sprunkille ja selvitetään, kuka se on. Kaverit, huomasitteko, että täällä ei ole mitään muuta kuin puhelin ja salainen sprunki osoittautui olevan Herra Black? Kaverit, minua pelottaa todella soittaa hänelle, koska Herra Black on vaarallisin sprunki. Mutta ei se mitään. Yhdessä teidän kanssanne selviämme kaikesta, joten soitetaan Herra Blackille. Кто вырубил свет? Ничего не вижу! Эй, не толкай меня! Это не я! Te soititte minulle turhaan. Herra Black, missä on Evgen? Minä annan sinulle nyt! Kaverit, en voi liikkua! Sinä vielä uhkaat minua. Kerron sinulle, missä Evgen on, vasta kun he suorittavat vaikean kokeeni. Niin mikä koe? Olen hakkeroitunut kamerasi ja lisännyt koko videon ajaksi oman symbolini mustaa zinoleni mustan hatun. Kuinka monta symbolia jätin videoon? Kirjoittakaa arvauksenne kommentteihin. Herra Black, tämä on erittäin vaikea tehtävä. Kaverit, auttakaa minua löytämään Evgen. Kirjoittakaa kommentteihin ja luen ne heti ja kerron siitä Herra Blackille. Voi todella moni teistä kirjoittaa 5 emblemistä, joten oikea vastaus on 5. Me tilaajien kanssa ajattelemme, että 5 emblemiä on piilotettu. Olette todella oikeassa. En odottanut, että katsojat ovat niin tarkkaavaisia. Kaverit, kiitos teille paljon. Tämä on oikea vastaus. Ja nyt näytä, missä Evgen on. No, kun kerran lupasin. Katso ja kuuntele tarkasti. Edessäsi on 3 värikästä ohutta seinää. Yhden takana on ystäväsi. Sinun täytyy valita, mihin seiniin ammut perunatykillä. Pelasta ystäväsi tai tuhoa hänet perunalla. Miten perunalla voi tuhota ihmisen? Tuhlaat aikaasi, sillä sinulla on vain 15 sekuntia. Voi ei, minulla on niin vähän aikaa, täytyy kiireesti päättää. No niin, punaisen seinän takana on liian suuri siluetti. Minusta tuntuu, että se ei ole varmasti Evgen, joten valitsen punaisen seinän. Näen, se ei ole Evgen. Arvasin oikein. Kyllä arvasit oikein, mutta nyt mahdollisuudet ovat vielä pienemmät. 50-50, minkä seinän valitset? Sinulla on myös 15 sekuntia. Kaverit, tarvitsen apuanne. Te näette, missä Evgen on, mutta minä en. Jos pitää ampua tähän seinään, laita tykkäys. Ja jos pitää ampua tähän seinään, tilaa kanava ja katson heti, mitä äänestätte. Ymmärsin teidät. Todella moni ihminen on tilannut, joten täytyy ampua tähän seinään. 3, 2, 1. Vesha! Kaverit, me onnistuimme! Pelastimme Evgenin! Kiitos teille paljon! Pidä sanasi! En usko! Pelastit ystäväsi! Kuten lupasin, päästän hänet vapaaksi! Kiitos paljon, että pelastit minut. Se ei ollut vain minä, vaan me yhdessä tilaajien kanssa pelastimme sinut! Missä on herra Musta? En tiedä. Toivottavasti hän ei enää ilmesty. Mennään mieluummin antamaan arvosanat. Kaverit, Herra Black on todella vihainen ja erittäin vaarallinen, joten annan hänelle vihaisen hymiön. Samaa mieltä. Hän sitoi minut kokonaan. Annan hänelle myös vihaisen hymiön. Näin ollen saamme, että kaikkein hauskin oli Simon. Mutta kaikkein ilkeimmät ja vaarallisimmat ovat Reddy ja Mr. Black.
Muistakaa tilata kanava ja tykätä, jos piditte tästä videosta. Kirjoittakaa myös kommentteihin, kenelle meidän pitäisi vielä soittaa 3 yöllä. Hei hei kaikille! Muista katsoa video, joka ilmestyy nyt näytöllesi, muuten tulen luoksesi. Tämä video on erittäin mielenkiintoinen. Pidät siitä ja se saattaa jopa pelastaa henkesi. Katso se.